4. väärä ja näin tulee Häksäl5 ensimmäinen juoksu tähän peliin. Ja siihen kova kakkospesä. Siitä 1 ja 1 palo ja 1 juoksu. Syöttö Elmo Pihkalalle, joka täräyttää kovan lyönnin sinne vasemmalle keskikenttään. Pallo menee aidalle asti. Jeri Young liitää kotiin asti tuolta paremman gripin saamiseksi. Määttä kakkospuolelle. Se menee läpi. Pihkala juoksee kotiin. Ja sieltä kevyt lyönti siihen etu- ja takakentän väliin. Sillä tulee Määttä kotiin. Ja siitä korkea pop-up kakkospuolen väliin. Sieltä kakkospesä kaveri hakee, mutta ja siihen Jongcheng laakapallo keskikentälle. Sieltä koppi. Ja kopin jälkeen 1-2 ja siihen nousee korkealle oikealle takakentälle. Muukkonen ottaa kopin ja siihen kovaa iskua vasemmalle takakentälle. Nytkö riittää voima? Ei riittänyt vieläkään. Saman tyylinen lyönti kuin edelliselläkin kerralla. Ja kovaa Eduardo Fernandesille kolmospesäpuolelle. Se syötön, ottaa toisen. Muukkonen, pomppuva pallo, kakkospesä. Ja siitä ottaa kolmannen autin. Kiitoksia katsojille, kiitoksia joukkueelle, tuomareille.